just like we rehearsed it, guys. Hello? Kuule, minä olisin soittanut siitä, että tulisitko sä mulle noita puita? Ostasin polttopuuta koko traktorillinen, niin minä maksan kyllä hyvin, että siitä ei ole ongelma. Hello? Anyone there? Children at the daycare. They're always asking for donations. What's daycare? No buts. You choose the toys you want to donate. I'll drop them off at Sunnyside.